Olen Janne, 26-vuotias kemiläinen ja tällä hetkellä opiskelen lähihoitajaksi. Olen käynyt avoin ammattiopistoa, valmistuin siitä elokuussa, josta aloitin sitten nämä lähihoitajat. Olin helmikuussa vielä työkokeilussa ja kuulin tästä avoin ammattiopiston ryhmästä. Hain sitten koulutuksen mukaan, koska tulevaisuuden suunnitelmat oli epäselviä. Se kuulosti mulle sopivalta jutulta silloin. Koulutuksessa oli parasta se mukava ryhmä, kenen kanssa siinä oli vanhoja tuttuja ja uusia tuttavuuksia tuli. Koulutuksesta oli hyötyä, koska olin kokeillut useita eri ammatteja. Enkä oikein tiennyt, mikä mulle sopii. Tätä kautta tutustuttiin eri koulutuslajeihin ja ammatteihin. Sitten löysin sitä kautta tämän lähihoitajaopinnot ja se tuntui mun jutulta. Tulevaisuuden suunnitelmiin kuuluu se, että valmistuu ensihoitajaksi. Joo, mä oon Arto Paune ja 27-vuotias ja asun Kemissä ja työkseni ajan yhdistelmäajoneuvoa ja tämän avoin ammattiopisto Lappian kautta tälle alalle sitten pääsin. No, mulla ei ollut sillä hetkellä mitään tekemistä, niin päätin hakea sinne ja sitten sen koulutuksen kautta pääsin tutustumaan tähän alalle. No, se hyöty ainakin, että ei jäänyt kotia makkaamaan ja tuli sitten niin haettua tälle alalle. Tulevan suunnitelmi on jatkaa tätä yhdistelmäajoneuvon ajamista. Olen Henrik Reus. Olen Kemistä kotoisin ja Kemissä edelleenkin asun. Ja autopuolella toista vuotta käyn kouluun. Eli avoin ammattiopisto koulutuksesta tulin tänne autopuolelle viime vuoden. Ja se oli kesällä. Se, miksi hain autoalalle, on käytännössä oma kiinnostus kaiken näköistä mekaanisia vehkeitä kohtaan. Ja onhan siinä sähkö kanssa samassa. Paha mennä sanomaan, että mitä siellä tehdään. Se on monipuolinen ala. Siellä on fiksausta, eli auton pesua, vahausta ja sun muuta tämmöistä. Siitä on ainakin se hyöty, että sieltä pääsee kohtuu helposti kouluun. Ei tarvi alkaa itse silleen kotua pärkkäämään, kun sitä ei saa mitään aikaiseksi.